No niin. Ja vielä yksi video tähän iltaan. Ja en tee kunnolla näkyä, mutta katsotaan. Mitä siellä on? Siellä on emokissa. Ja sitten siellä on pikkukissa. Katsokkipas. Tämän näköinen. Tämä jäpi meille tämän väri. Semmonen. Katsoppa, kun eihän silmätkään aaki vielä. On. Siellä on kolme tämmöstä. Kahdelle on jo kotiin ja yksi jäpi meille. Ja uroskissahan, se poikakissahan me on leikkuutettu, mutta tätä ei heti leikattu, niin sitähän on heti kyläänkissa, niin porukalla nussinut tätä meidän kissu. Minä kerran näin, kun oli terassillakin yöllä, niin joku naapurin kissa, niin ne on porukalla tätä höylännyt tätä lumia. Niin. Porukalla sinua panneet, saatana. No, ei sinne mitään. Sieltä tullaan. Suohan niille kotiin ja itelle jäp se yksi kisuni. Silläpä sitä jatketaan tuossa eteenpäin. Mutta semmoista. Semmoista tällä kertaa. Vielä tämmönen pikku video tähän sunnuntai-iltaan. Ilmoitus, että sitä jyystetään siellä sun täällä. Pottu jyystää, kissat jyystää, kaikki jyystää. Mutta ei tässä tähän kummasempia. Näyttää kissojen olla ja kohta ruveta valmistautumaan tässä Suomen pelliin. Katsotaan tätä miten käy. Ja tosiaan jotkuthan on kysellyt, kun minähän on laittanut Instagramin kuvia, että onko niillä jo koti, niin on koti. Että ne menee kyllä kummille kiville näköjään nuo kissat, mutta tämän savotan jälkeen, niin sitten pitää tämän kissan kanssa leikkuuttua, niin ne tulee ennen näitä kissoja. Mutta lopetellaan näihin kuvia ja tunnelmia. Muistakaa höylätä. Muistakaa tunkea. No enpä sano mitään, lopetellaan nyt näihin kuvia kuin tunnelmia.